nimi on Taru Rinne, mä asun Turussa. Mä olen 9 vuotta vanha. Kuinka kauan sä olet ajanut tällaisella mikroautolla? Syksyllä aloitin. Tää on nyt sitten ensimmäinen kesä. No miten oot pärjännyt? Kohtalaisesti. Tykkäät sä, että tää sopii tää harrastus tytöille ihan yhtä hyvin kuin pojillekin? Kyllä mun mielestä. Kysytäänpä sitten isältä, että mikä sai sinut lähtemään mukaan tytön kanssa tällaiseen puuhaan, jossa poikia nyt aika paljon on mukana? Meillä on ollut Turussa tyttöjä ennenkin isoja autoja ajamassa ja ehkä se lähinnä innosti. Hänestä kasvaisi sitten myöhemmin isoille autoille ajaja. Pidätkö muuten yleensä tätä harrastusta sellaisena, joka on hyödyllinen nuorille? Kyllä pidän. Se opettaa liikennekasvatusta ja suhtautumaan liikenteeseen oikein. No jos ajatellaan tätä harrastusta yleensä nuorten kannalta, niin oletko havainnut, että tässä olisi mitään semmoista kielteistä puolta? No, ei varsinaisesti kielteistä. Omat riskinsä siinä tietysti on. Onko muuten sattunut koskaan mitään pahempia onnettomuuksia? Minä en ole koskaan nähnyt. No pelkäätkö, kun Taru istuu autoon ja lähtee ajamaan varsin suurta nopeutta, eikö se parhaimmillaan saata olla 7-80 kilometriä tunnissa? En pelkää. Onko tämä mikroautoilu turvallinen harrastus? Sanoisimme näin, kyllä ehdottomasti on. Meillä ei vakavia onnettomuuksia Suomessa sen enempää kuin ulkomaillakaan ole tapahtunut moneen vuoteen. Ja järjestömme sekä järjestömme jäsenseurat tekevät toki parhaansa tämän lajin turvallisena pitämisen eteen. Ja meillä on nämä varustemääräykset, joita noudatetaan jopa harrastajatasolla hyvin paljon, erittäin tiukat ja samalla tarpeelliset. Sitten jokaisessa kilpailussa autot katsastetaan hyvin tarkkaan ja kerhotkin järjestävät ihan harrastusajoiltoina katsastuksia harrastaja-ajokeille. Mitä tähän katsastukseen sisältyy? No, katsastuksessa tarkistetaan pääasiassa auto, kuljettaja ja kuljettaja-ajovarusteet ja kaikki asianmukaiset paperit. Ne on niin tärkeänä. Autossa jarrut ja tällaiset on kunnossa. Mikä on niin kuin etusijalla tässä katsastuksessa? No, kyllä mä sanoisin, että se auton kunto on tärkein ja sitten nämä suojavarusteet lähinnä. Hallintalaitteet ja kypärät, ajolasit, haalarit ja tämmöistä, että ne on kohdalla. Ja vakuutus. Katsastusmiehen silmillä, niin onko tämä turvallista? On. Millaiset varusteet sitten mikroautoilija tarvitsee? No ensimmäiseksi tämmönen nahkainen ajopuku. Ja se ei välttämättä tarvii olla nahkaa, niin kuin tämä on, mutta niin se voi olla ihan tavallista kangastakin. Tässä on tämmöisiä kaikennäköisiä merkkejä ja tuolla on ja sitten tossa lukee mun oma nimi ja tää on nahkaa. Sitten kypärä, se on oltava pakollinen aina kun aina ajaessa. Tämmönen. Ja sitten on ajohanskat, ne pitää suojata ranteen aina, vähintään ranteen suojaa. Ja sitten täällä on ajokengät ja niiden pitää suojata vähintään nilkka. Joo, se on Uudenmaan läänin lääninkatsastusmies Kalevi Savolainen, miten näette tällaisen harrastuksen liikennekasvatuksellisen osuuden? Meillähän autoilijat valmistautuvat liikenteeseen autokouluissa ja tuo opetusjakso on erittäin lyhyt. Kaikki tilastot kertovat sitä, että turvallisen liikenteemisen takaaminen edellyttää pitkää harjoittelua ja erikoisesti tällainen mikroautoilu on omiaan ja osaltaan parantamaan ja antamaan lisäharjoitusta ennen varsinaiseen liikenteeseen menoa.
Lisäksi tässä mikroautoilussa opitaan kaikki ne autoilun niksit, tuollaiset kriittisten tilanteiden hallinnat, nopeat väistöt ja muut tällaiset tilanteet, jotka myöhemminkin aina liikenteessä tulevat esiin ja kaikkien tilastojen mukaan ovat ylipääsemättömiä suurimmalle osalle autoilijoille. Heidän valmiutensa ei riitä tällaiseen toimintaan. Lisäksi täällä radalla opetetaan ajamaan määrättyjen tiettyjen sääntöjen mukaan joukossa niin, että samalla kun myöhemmin liikenteeseen siirrytään, on tämä määräyksien noudattaminen ja toisten huomioiminen liikenteessä jo tuttu tapa. Mikroautoilua harrastetaan 2 tasolla, joko pelkästään ajanvieteharrastuksena tai sitten kilpailemalla kerhokilpailuissa tai kansallisella ja kansainvälisellä tasolla. Onko Formula K-autoilu kallista? Mitkä ovat kustannukset? No yleisesti ottaen voidaan sanoa, että tämän mikroautoilun kustannukset ovat mopoilun luokkaa. Autot maksavat halvimmillaan alta 1000 markkaa, siitäkin ylöspäin tietysti sitten riippuu minkälaisen auton ostaa tai itse rakentaa. Me vertaamme hyvin usein tätä todella tällaiseen jokamiehen ajokkiin mopoon hinnaltaan. Käyttökustannukset eivät ole juuri sen kalliimpia. Nämä pienet moottorit, joita näissä autoissa käytetään, ei kuluta polttoainetta kovinkaan paljon, muutama litra korkeintaan tunnissa ajotunnille ja varaosia ja tällaisia huoltoja, niin ei kovin paljon tarvitse tehdä, kun on vähän näitä teknisiä välineitäkin, mutta todella täällä harrastajatasolla niin ei tarvitse pelätä kustannuksien nousevan kovin suureksi. No jos tällaiseen haluaa nyt lähteä mukaan, niin mikä on nopein tai paras tapa siinä? No jos muistaa, niin Helsingin puhelinluettelosta löytyy tämä Suomen Karting-liitto, siis Suomen Karting-liitto. Ottamalla yhteyttä sinne saa tietää, missä on kerhoja ja mihinkä voi liittyä. Ja jokaisen kunnan nuorisolautakuntakin tietää, onko siinä kunnassa kerho vaiko ei, ja pystyy opastamaan eteenpäin, että missä voi tätä harrastaa. Meillä on 40 kerhoa Suomessa ja näihin kerhoihin voi liittyä mukaan. No minkälaista muuta toimintaa sitten tässä mikroautoilun parissa on? No siellä radan vieressä on semmoinen, missä voi rakentaa mikroautoja ja sitten on talvisin, meillä on tuolla Haagassa, oliko se Haagassa, joo, niin, niin siellä on semmoinen kerho, jossa joka perjantai on sitten tuommoista, että siellä tavataan ja siellä tehdään tuommoista, siellä näytetään välillä filmejä ja kaiken näköistä tuommoista, siellä on pingistä ja pelataan kaiken näköistä. Onko sulla paljon kavereita täältä, jotka siellä käy? No tuossa ihan lähellä asuu muutama kaveri ja ei niitä niin paljon ole. Onko sisä mukana aina kerhossa sitten? Joo.